No heippa kaikille! On tämänpäiväisen korttitulkinnan aika taas jälleen ja meillä on tänään käytössä tämä orakkelipakka ja sitten sen jälkeen tämä tarotpakka. Semmosilla mennään tänään ja näköjään sateenkaaren väreillä. Hetkinen, onko täällä yksi kortti ihan niin kuin väärinpäin? Muut on oikein. Okei. Jes. Sitten lähdetään liikkeelle. Tämän päiväiseen viestiin. Korkein voima. Valo. Rakkaus. Mikä on se viesti meille tänään? Mikä on se viesti meille tänään? Iloksi, valoksi, rakkaudeksi, opastukseksi, ohjaukseksi, neuvoksi. Ja meidän kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos. Shining through. Ihana kortti. Loistamisesta. Valon loistamisesta ja sen tärkeydestä. Oi hitsi, miten kaunis kuva. Aivan ihana. Divine Matrix. Jumalallinen matriisi. Mielenkiintoista. Ja loputtomat mahdollisuudet. Selvä. Näillä mennään. Ei hypäne aika, tiedättekö? Mun täytyy vaihtaa kuulemma tarotpakka. Selvä. Harvemmin käy näitä. Pieni hetki, mä otan oikein pakan tuolta hyllystä. No niin. Tämmönen pakka, mitä me ei oo. Hyvänen aika, mä en tiedä milloin me on viimeksi käytetty tätä. Spirit Song. Tarot. Sen kuva tuli mun päähän ihan yhtäkkiä. Ja ei auta kuin ja me jatkaa tällä sitten. Jostain syystä. Eli lisätietoa. Lisätietoa. Mistä tässä on kyse? Mikä on tämä viesti? Mistä tässä on kyse? Kiitos, kiitos, kiitos. Mistä on kyse? Ten of Shells. Olikohan tää nyt sitten oliks nää maljoja? Oliko nämä maljoja vai lantteja? Pieni hetki. Joo, nämä on muuten... No mä tarkistan tämän vielä, mutta mun mielestä nämä... Ten of Shells. Nämä simpukat. Nämä on mun mielestä...
maljoja. Koska sit täällä on Ten of Crystals, niin ne on mun mielestä sit lantteja. Joo. Pahoittelut, kun tää on mulle vähän niinku siis, mä oon niin harvoin käyttänyt tätä. Siunaukset ja hyvinvointi. Maljojen kymppi. Pakan pohjalla. Siellä on ihana pelikaani. Joo, pahoittelut. Ja narri tuli tähän hetkeen. Matkustaja. Seikkailu. Potentiaali. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Kattokaas muuten, tässä on ihan samantyyppinen kuvio taustalla. Joo, mä tiedän, se esittää aurinkoa. Mutta eikö se ole tosi paljon sama kuin tämä? Tuommoinen niinku sykli. Eli narri, uusi alku. Ja shadow. Eli tämä on nyt sitten yhtä kuin, koska tämä on numero 15, tämä on yhtä kuin devil-energia. Se tuli meille menneisyyteen. No niin, siitä onkin hyvä lähteä sen jälkeen. Uuteen alkuun. Ja voima. Devil ja voima. No, siihen väliin mahtuu uusi alku. Eli voima on meillä tulevaisuudessa. Itse nämä on kauniit nämä kortit. Meidän pitäisi useammin käyttää näitä. Ja sitten sieltä tuli maljojen ysi. Eli nyt meillä on tässä maljojen ysi ja sitten pohjalla oli maljojen kymppi. Ja nämä on nyt sitten varmaan sauvoja. Joo, sauvojen kutonen. Menestys. Voitto. Hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää. Ja sitten meillä on täällä höyhenet, eli ilmaelementti, eli niiden on oltava silloin yhtä kuin miekkoja. Höyhenien seiska, eli miekkojen seiska. Ihana. Jes, lähdetään katsoa tätä läpi meidän ihanien eläinten kanssa. No niin, ja ennen kuin aloitetaan ja ennen, etten mä unohda, niin mä sanon tulevan viikonlopun tapahtumasta. Eli ensi lauantaina nähdään ihmeessä kaikki te kynnelle kykenevät, ketkä pääsette tulee paikalle Halolla päähän tapahtumaan. Eli Halolla päähän on seuraavana nyt ensi lauantaina. Ihan muutamien päivien kuluttua mä sydämestäni toivon näkeväni mahdollisimman paljon teistä siellä. Olisi tosi ihana taas tavata ja niin varmaan monet teistä tavataankin siellä, mutta tuu ihmeessä paikalle, Halolla päähän Lestijoelle. Nähdään siellä ja tuu nykäseen hihasta, kun tuut paikalle. Vietetään huikea päivä. Me oltiin siellä viime vuonnakin mukana. Se on aivan erityisen ihana ja rakkaudellinen ja lämmin henkinen tapahtuma. Aivan kertakaikkisen ihana. Nähdään siis siellä. Ja lisätietoja. Mun mielestä se heidän nettisivu on halollapäähän.fi. Ainakin löytyy googlaamalla, kun katsoo Halolla päähän, mutta ettei jopa olisi nettisivu halollapäähän.fi osoitteessa. Sieltä löytyy ohjelma ja luennoitsijat ja kaikki paikalla olijat ja ynnä muuta. Nähdään siellä lauantaina. Okei, sitten se siitä. Sitten me lähdetään tähän tulkintaan. Elikkä, mistäs me lähdetään? Lähdetään tästä liikkeelle. Loputtomat mahdollisuudet. Koska niitähän tämä elämä on pullollaan. Numero 38. Mahdollisuuksia siis.
ollaan luettu tämä ennenkin. Loputtomat mahdollisuudet, merkitykset, rajaton potentiaali, siirtyminen rajoittavien uskomusten ja parantumattoman menneisyyden muurin yli. No se on tämä devil täällä. Tietoisuutesi käyttäminen sen havaitsemiseen, mikä on mahdollista. Ja rohkeus hypätä jopa sitäkin ylemmäs. No siellä on voima, eli rohkeus. Ja sitten hypätä sitäkin ylemmäs, narri. Katsot maailmaa, elämän kokemustesi, persoonallisuutesi ja ehdollistumiesi linssin läpi. No niin, eli siis täällä on tämä devil-kortti on tässä pakassa The Shadow. Ne on ne varjot. Ne on ne meidän ohjelmoinnit, meidän ehdollistumat. Tämä linssin filtteri määrittää, uskotko loputtomien mahdollisuuksien runsaaseen universumiin vai eriasteisiin rajoituksiin ja rajalliseen valikoimaan vaihtoehtoja. Jos odotuksesi, joko tiedostamattomat tai muut odotukset perustuvat puutteeseen, niin silloin on vaikeaa nähdä, mitkä asiat ovat todellisuudessa saatavillasi. Tänään kysy itseltäsi, mihin uskot, eli tämä varjotyö, mitkä on sun uskomukset? Onko olemassa rajaton määrä lopputuloksia, joiden kanssa voit linjata energiasi? Tiedätkö intuitiivisesti, että elämässä on muutakin kuin mitä fyysisillä silmilläsi näet? Ja oletko valmis toimimaan näiden tietojen perusteella? Kuten sinä uskot, sellainen tulee lopputulos sinulle olemaan. Niin kuin se on tämä meidän jumalallinen matriisi. Me luodaan se meidän omalla energialla. Me luodaan itse meidän oma elämä. Oma energiasi vetää puoleensa vastineensa ulkomaailmasta. Kyllä, sen takia tämä varjotyö on tärkeää. Olosuhteet vastaavat odotuksiasi. Maailmasi joko pysyy sellaisena kuin se on, sen eri muodoissa ja olennaisesti muuttumattomana, tai sinusta tulee enemmän. Kaikki muuttuu, kun avaat itsesi suuremmalle versiolle itsestäsi. Tässä on kyse nyt itsensä ja sydämensä avaamisesta. Siellähän se on. Silloin se valo pääsee loistamaan sieltä läpi. Tällöin löydät mahdollisuuksia, jotka heijastavat paremmin todellista itseäsi. Tämä on dynaamisen suhteesi luonne jumalallisuuteen. Seisot tänään avosylin tietäen, että astut kauneuteen, voimakkaisiin ja transformatiivisiin kokemuksiin. Kävelet sen maalilinjan yli, jonka sinä ja muut piirsitte jo kauan sitten tässä. Hypäten sen yli, mitä oli, tässä sä hyppäät sen yli. Näiden varjojen ja pelkojen yli. Kohti sitä, mitä tulee olemaan. Sinä olet enemmän kuin mitä sinä olit. Se on kyllä huikea kortti. Me on luettu se ennenkin. Tämä sanoma. Tiedätkö mitä? Sun on lakattava pidättelemästä itseäsi. Sun on laskettava tämä muuri alas, tämä miekkojen seiska, joka on meillä oppiläksynä. Jos sä haluat saavuttaa tämän maljojen kympin hyvinvoinnin, ja siunaukset. Tai
jos sä haluat vetää rakkauden puoleesi. Sun on lakattava pelkäämästä, Devil. Pelkäämästä, että sut hylätään. Tai että sua sattuu. Tai että et sä uskalla ottaa riskejä. Koska sä pidät kiinni menneisyydestä. Koska silloin, jos sä pidättelet ittees, niin sä pidät ittees pienenä. Sitä tää sanoo, tää loputtomat mahdollisuudet kortti. Otetaan se uudestaan. Siirtyminen rajoittavien uskomusten ja parantumattoman menneisyyden muurin yli. Tää on menneisyyspaikalla meillä, tää varjo, tää devil. Tää menneisyys ja menneisyyden tapa, se on lopetettava. Siitä on päästettävä irti. Sun on alettava aukeamaan. Kattokaa nyt tätä narria, kuinka auki se on. Sun on alettava aukeamaan asioille ja ihmisille. Alettava jakamaan sun ajatuksia ja tunteita muiden kanssa. Päästettävä joku sun elämään. Päästettävä jotakin uutta sun elämään. Sun on opittava uudelleen luottamaan. Siellä hän hyppää. Sun on opittava uudelleen luottamaan. Tämä on rohkeuden hyppy, narri. Tässä sanottiin, tämä määrittää, uskotko loputtomien mahdollisuuksien runsaaseen universumiin. Haluatko sä uskoa siihen? Vai haluatko sä uskoa eriasteisiin rajoituksiin ja rajalliseen valikoimaan vaihtoehtoja? Jos odotuksesi, joko tiedostamattomat tai muut odotukset, perustuvat puutteeseen, eli jos siellä on niitä pelkoja, niin silloin on vaikeaa nähdä, mitkä asiat on oikeasti todellisuudessa sun saatavilla. Koska ne varjot, ne traumat, ne pelot, ne varjostaa sitä todellisuutta. Ne luo siitä sun matriisista valheellisen. Tänään kysy itseltäsi, mihin uskot? Eli mihin sä uskot? Mihin sä oot valmis luottamaan ja uskomaan? Sun täytyy treenata sitä lihasta. Treenata sitä uutta luottamusta, jos sä oot joskus sen menettänyt. Se on ihan valtavan suurta sielun paranemistyötä. Tämä. Näiden varjojen ja traumojen kohtaaminen. Ja se ei ole aina helppoa. Me koetaan vaikeita aikoja. Jotkut sanoo niitä sielun pimeiksi öiksi. Jotkut sanoo sitä varjotyöksi. Meillä on erilaisia nimityksiä sille. Me koetaan tosi vaikeita aikoja välillä. Ja kaiken sen tarkoitus on meidän sielun paraneminen. Joskus se tarkoittaa peiliin katsomista. Joskus se tarkoittaa omaan menneisyyteen katsomista.
Joskus se tarkoittaa omien traumojen läpikäyntiä. Oman lapsuuden. Sitä on oman sielun parantaminen. Se voi tarkoittaa erilaisia asioita. Ja yleensä ne asiat on sellaisia, mitä moni ei yleensä haluaisi tehdä. Yleensä ne on asioita, joita kukaan ei halua tehdä eikä käydä läpi. Mutta ne, jotka välttää näiden asioiden läpikäyntiä, niin he itse asiassa siirtää väistämätöntä vaan tuonnemmaksi. Eli jos sulla on ollut tai jos sä oot tällä hetkellä sellaisessa tilanteessa sun elämässä, jossa sä koet näitä varjoja, kamppailuja, vaikeuksia, jos sulla on vaikeeta, jos sun elämä on vaikka ollut sun koko elämä sellainen, tai niin kuin suurin osa siitä, jos se on ollut niin kuin sellainen niin sanottu, no ei sieltä helpoimmasta päästä, jos susta tuntuu, että sun elämä ei ole todellakaan tuntunut helpoimmalta mahdolliselta monen muun elämään verrattuna, tai jos se on nyt lähiaikoina ollut sellaista tai lähivuosina, niin se johtuu siitä, että sun sielu on ollut valmis nyt käymään nämä asiat läpi, jotta sun elämä, jotta sun loppuelämä voi tulla upeaksi, kauniiksi, maljojen kymppi, narri, voima. Tämä maljojen ysin kiitollisuus ja täyttymys, sauvujen kutosen menestys ja voitto. Joten älä pelkää käydä tätä läpi nyt ja treenata sitä luottamuksen ja uskon lihasta uudelleen. Älä pelkää mennä näiden juttujen läpi nyt. Ja jos sä oot jo mennyt näitten läpi, niin onnittelut. Eli katso tätä taas sen mukaan, että missä sä oot tätä tiettyä aikalinjaa nyt menossa. Me ollaan jokainen eri kohdassa. Jos sä oot itse mennyt näiden varjojen läpi, näiden vaikeuksien, näiden asioiden läpi, ja käynyt läpi sun traumoja ja pelkoja ja niin edelleen, niin sä alat huomaamaan, että sun elämässä on ihmisiä, jotka on vaikeiden asioiden totaalisen kieltämisen ja kohtaamisen välttämisen tilassa. Eli he välttää kohtaamasta näitä omia varjoja ja traumoja. Niitä, jotka olisi parantamista vailla. Ja tästä puhutaan nyt niin kuin tässä siksi, että tämä on rohkaisuksi niille, jotka on lähtenyt tekemään tätä varjotyötä. Kohtaamaan omia traumojaan ja kipujaan, koska se on todellakin sen arvosta. Loppujen lopuksi se on. Vaikka se tuntuisi aivan hirveältä tällä hetkellä, tai vaikka se olisi tuntunut, siellä käydään niitä piilossa olleita juttuja läpi. Ne ihmiset, joita sun elämässä ehkä on, jotka ei tee tätä työtä itsensä kanssa, niin sä, kun sä teet sitä työtä itse, niin sä ehkä jossain vaiheessa huomaat, että sä oot pystynyt ehkä olemaan heidän kanssa tekemisissä, heidän, jotka ei ole taas tehnyt sitä työtä itsensä kanssa. Mutta mitä enemmän sun omat
traumat on sulle selvillä. Ja mitä vapaammaksi, narri, sä ite tuut kaikenlaisista alaspainetuista tunteista ja niin edelleen, niin sä huomaat aina selvemmin ja selvemmin, kuinka irti ne sun jotkut elämän ihmiset on heidän omista tunnekehoistaan. Tosi monihan tekee niin. Tulee siis niin kuin, se on tuttu juttu. Tulee irralliseksi omasta tunnekehostaan, koska he ei halua tuntea ja kokea sitä omaa traumaansa. Ja siis he tekee sen tiedostamattaan. Ei he sitä tietoisesti tee. He ei halua purkaa niitä asioita, mitä heille on tapahtunut lapsuudessa. Ja kun aikaa kuluu, niin se vaikuttaa heihin sillä tavalla, että he ei ole enää kykeneväisiä tulemaan yhteyteen sun kanssa. Se tulee yhä räikeämmäksi niin kuin se kuilu tavallaan. Ihan kun sä olisit niin kuin tässä hyppäämässä sieltä puolelta tavallaan toiselle. Ja se kuilu teidän välillä saattaa kasvaa, koska se tulee niin selkeäksi, se teidän energioiden ero. He ei ole niin kuin kykeneväisiä olemaan yhteydessä sun kanssa. He ei pysty niin kuin läheisyyteen sun kanssa, aitoon sellaiseen, aitoon yhteyteen. Ja joo, he voi olla ulospäin iloisia ja hymyileviä ja niin edelleen. Mutta heidän tunnekeho ei ole aitona läsnä. Siellä on mukana vaan osa kaikista meille ihmisille tarkoitetuista tunteista. Vain osa. Koska ne loput on painettu alas ja tukahdutettu ja jätetty käsittelemättä. Ja kun ja jos sä näet nämä asiat toisesta ihmisestä, niin se tuntuu niin kuin sun energiakehossa tällaisena miekkojen seiskan energiana, epäaitouden tyyppisenä energiana. Koska siellä on jotakin niin kuin niin tukahdutettua ja sellaiseen ei oikein pysty yhdistymään, se särähtää. Vaikka sä haluaisitkin. Tää miekkojen seiska on manipuloinnin, asioiden peittelemisen ja salaisuuksien energia ja sen tyyppinen. Ja se on oppiläksynä siksi, että se kertoo näistä varjoista, shadows, mitä täällä jollain on käsittelemättä, jotka on kaiken tämän onnen esteen. Se, ettei niitä olla valmiita kohtaamaan. Niitä piilossa olevia varjoja ja traumoja ja asioita. Meitä kehotetaan olemaan pelkäämättä avoimuutta. Et me uskallettaisiin olla avoimia ja aitoja. Että me uskallettaisiin kertoa niistä asioista, joiden kanssa me kamppaillaan. Koska tämä maailma tarvii lisää haavoittuvaiseen asemaan uskaltautumista. Koska ilman haavoittuvaiseksi asettumista ihminen ei pysty mitenkään esimerkiksi rakentaa aitoja ystävyyssuhteita. Se ei vaan ole mahdollista. Ei ne asiat ole meidän syytä, mitä meille on tapahtunut menneisyydessä. Mutta jos me ei käsitellä niitä asioita, niin me työnnetään
muut ihmiset meidän elämästä pois. Yksi ihminen kerrallaan. Ne aidot suhteet. Ne pitkäaikaisimmat. Me työnnetään ne pois, jos me ei käsitellä näitä juttuja. Ei me pystytä tuleen läheisiksi. Niin kuin, no joo, tiettyyn pisteeseen saakka. Me pystytään, mutta sitten niin kuin, me ei pystytä tulemaan niin kuin läheisiksi toisen ihmisen kanssa, jos meitä ei päästetä sisään. Jotkut tekee niin, että he kantaa mukanaan sitä omaa kipuaan ja he verhoaa sen jonkun valheellisen miekkojen seiska, valheellisen verhon taakse, iloisuuden taakse, suorittamisen taakse, se voi olla mitä tahansa. Ja he luulee, ettei se kipu näy sen takaa. He luulee, ettei ihmiset huomaa sitä, kun he kantaa sitä kipua mukanaan. Kaikki se ehkä toksinen positiivisuus, jollaisena tämä joskus ilmenee, tai täydellisyyden esittäminen ja niin edelleen ja niin edelleen, se on sitä suurta tarinaa, joka ei ole totta oikeasti. Mutta sellaisen takaa ei pysty luomaan aitoja ihmissuhteita, aitoja parisuhteita tai ystävyyssuhteita. Se ei ole aitoa, autenttista elämää. Se on tämän menneisyyden varjon ruokkimista. Se on muurien rakentamista niin kauan, kun he antaa tämän tapahtua. Se on tosi, tosi, tosi harmi. Koska tuolla on valtavasti ihmisiä, jotka elää näin. Joten, jos sä oot käynyt sun elämässä pitkä selitys, niin kuin olkaan taputukseksi niille, jotka tekee tätä varjotyötä ja jotka on tehnyt sitä oikeasti hatun nosto ja kumarrus. Jos sä oot käynyt sun elämässä tällaista aikaa läpi, että sä oot käsitellyt näitä asioita ja tehnyt itses kanssa varjotyötä, taputa ittees olkapäälle. Ja mä annan sulle ihan valtavan suuret aplodit. Se on aplodien arvoinen suoritus. Onnittelut siitä. Huhhuh. Luetaanpas tää loistamisen kortti. Loistaminen, läpiloistaminen. Tämä on niin kuin jotenkin semmoista läpinäkyvyyttä myöskin ja avoimuutta. Sitä kun ei ole niin kuin mitään salattavaa. Sä loistat sieltä läpi. Merkitykset. Itseilmaisu ilman suodattimia tai naamioita. No just näin. Tämä on siis se naamio, tämä miekkojen seiska ja nämä varjot. Itse ilmaisu ilman suodattimia tai naamioita. Autenttinen ja aito kommunikaatio. Kyllä, ylpeys siitä, kuka olet. Maailmassa loistaminen. Kieltäytyminen tekemästä itsestäsi pientä, kuuluaksesi joukkoon. Sinua kutsutaan astumaan todelliseen voimaasi ja olemukseesi. Kyllä, se on tämä voima. Tämä on yksi niistä hetkistä, jolloin sinun on tuotava esiin kaikki, mitä olet oppinut, kokenut ja integroinut, ja tarjottava se palvelukseen maailmalle. Kun otat paikkasi keskipisteenä, sinut huomataan. Kyllä, kun loistat kirkkaasti,
erotut luonnollisesti muista. Tämä ajatus saattaa herättää jännitystä ja aitoa ylpeyttä tai epämukavuutta, mutta nyt ei ole aika tehdä itsestäsi pientä, välttääksesi valokeilan häikäisyä ja muiden mahdollisesti tekemiä rangaistuksia siitä hyvästä. Tämä vaatii rohkeutta, mutta tiedä, että tämä on se asia, joka sinun kuuluu tänään tehdä. Olet tullut pitkälle. Olet ollut vertauskuvallisesti huoneen takaosassa oppimassa ja laittamassa asioita kokoon jo pitkään. Ja nyt tuo tärkeä aika on tehnyt tehtävänsä. Sinun on nyt astuttava uuteen tietoisuuteen ja tartuttava uuteen tilaisuuteen jakaa viisauttasi. Tulet olemaan kuin majakka, joka loistaa läpi pimeyden, valaisee tietä muille. Varo mielessäsi kuuluvia ääniä, jotka sanovat, että et voi tai et tiedä tarpeeksi, tai kuka sinä muka olet loistamaan. Parempi kysymys on, kuka sinä olet, ettet muka loistaisi? Kaikki se, mitä olet ja kaikki se, joksi olet tullut, on jumalallisesta armosta. Nyt on sinun velvollisuutesi jakaa lahjasi. Juhli tätä. Kyllä, silloin kun me tehdään tämä työ, me pystytään vasta auttamaan muita sen tekemisessä. Se on just näin. Autenttinen, aito sinä. Sun todellinen voima ja olemus. Kaikkinesi. Se on mahdollista, kun sä oot auki ja päästät ihmiset sisään ja näytät itses aitona ja inhimillisenä. Me ollaan tässä jumalallisessa matriisissa. Jokainen osana sitä. Ja me luodaan itse meidän todellisuus sillä signaalilla, jota me lähetetään ulospäin. Onko se aito? Tämä varjotyön tekeminen liittyy meidän menestykseen elämässä, sauvojen kutonen. Se liittyy tämän runsauden ja hyvinvoinnin saavuttamiseen, onnellisen elämän saavuttamiseen, maljojen kymppi. Koska kun me saavutetaan tämä maljojen ysin energia itsessämme näiden traumojen käsittelemisen jälkeen, kun me saavutetaan maljojen ysin energia itsessämme, niin me vedetään puoleemme tämä maljojen kymppi. Eli tämä ei itse asiassa ole se, mitä me elämässä tavoitellaan, vaan tämä. No, nyt ne ei pysy pystyssä, kuulkaas. Tämä on se, mitä me tavoitellaan. Maljojen ysin. Ja tämä kymppi tulee automaationa tämän ysin seurauksena. Mutta tämä on avoimuutta ja aitoa läsnäoloa. Se sisäinen peto on niin sanotusti kesytetty. Mehän tiedetään, että yleensä tässä voimakortissa on kuvattuna leijona ja nainen.
eli oman sisäisen petonsa kesyttänyt nainen. Oman varjotyönsä tehnyt nainen. Ja koska hän on tehnyt sen työn, hän on tunnekeholtaan läsnä. Tunnekeho, vesielementti, maljojen ysi. Hän on auki. Hän on tunteiltaan läsnä itselleen, erilaisille tunteilleen, kaikille tunteilleen. Hän ei siis paina niitä alas ja välttele niitä, niin kuin tämä tekee, vaan hän ottaa vastaan ne kaikki sellaisina kuin ne hänessä nousee. No miksi me tavoitellaan sitä, että me oltaisiin sinut meidän kaikkien tunteiden kanssa? Miksi me sitä tavoiteltaisiin? Siksi, että me tavoitellaan meidän sydämen avoimuutta. Ettei me pidettäisi itseämme kiinni. Koska silloin, kun meidän sydän on auki, me pystytään olemaan aidosti läsnä. Jos me pystytään olemaan läsnä ja aidosti omia itseämme ja auki, niin menestyminen elämässä tulee meille mahdolliseksi, sauvojen kutonen. Miksi? Koska silloin me ollaan läsnä, kun me ollaan auki. Silloin me kuullaan, kun me ollaan auki. Silloin me nähdään, kun me ollaan auki. Silloin me aistitaan, kun me ollaan auki. Meidän sydän on auki. Me tullaan avoimeksi sille, mikä meistä on tulevaisuudessa tulossa. Me aletaan tulla lähemmäs sitä, minne me halutaan päästä, kun me ei olla enää kiinni jonkun muurin takana. Me aletaan kasvamaan. Me kuullaan avoimesti, mikä on se asia, joka meidän täytyy esimerkiksi itsessämme parantaa. Ja se voi tapahtua, kun me ei enää osoiteta sormella sitä toista ihmistä tai niitä olosuhteita, joihin me on tultu, vaan me ollaankin läsnä itseämme varten. Me käännetään huomio itseemme. Mistä tämä nousee? Mistä tämä kumpuaa? Miksi? Mikä on se haava tämän pelon takana? Mikä on se trauma, jonka mä verhoan tämän mun suorittamisen alle? Ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli mitä enemmän me avataan meidän sydän ja otetaan osaa kaikkeen siihen, mitä meidän edessä on. Kaikkeen siihen, minkä ääreen me pysähdytään. Kun me pystytään olemaan aidosti läsnä. Kuulemaan, mitä se toinen ihminen meille sanoo. Kuinka hän avautuu meille. Ja me pystytään olemaan läsnä, koska me ei triggeröidytä enää, kun me on tehty tämä meidän oma varjotyö. Mitä enemmän meidän sydän on auki, sitä enemmän me koetaan tämä
tämä täyttymys. Ja tämä menestys. Kiitos. Kiitos, että mä sain tuoda tämän viestin teille. Kiitos. Näitä kohtaamisia odotellessa ensi lauantaina Halolla päähän tapahtumassa. Aitoina, aukinaisina itseinämme. No, just sellaisena kuin mä ollaan. Täydellisenä. Kiitos, jos sä tykkäät tästä videosta. Kiitos, jos sä tilaat tämän mun kanavan. Sillä on suuri merkitys sen kannalta, mitä mä teen. Ja kaikkein suurin kiitos sinulle, ihana, ihana, rakas valo siitä, että sinä olet siellä. Kuullaan ylihuomenna perjantaina. Ihanaa tätä viikkoa. Paljon rakkautta. Moikka!